Itse ottelu alkoi Bluesin painostuksella, mutta Kent Mandervillen jäähyn aikana TPS onnistui tekemään avausmaalin, kun kanukkivahvistus Kent McDonnell onnistui vasemmasta laidasta yllättämään Bernd Brücklerin. Sen jälkeen Tampereelta Turkuun siirtynyt Marko Mäkinen sai kakkosen estämisestä, Kari Kalto piti hienosti pään kylmänä ja Blues pääsi ylivoimalle. Se tuottaakin tulosta, kun Ismo Kuoppala on kiertänyt maalille ja sutii Mandervillen irtopalan sisään. Toinen syöttö Jari Tolsalle. Ensimmäisen erän torjunnat kirjattiin TPS Jani Hurme 14, Blues Brückler 3. Toisessa erässä nähtiinkin sitten harvinaisempaa jääkiekkotarinaa, kun ajassa 36-59 ensimmäistä miesten SM-liigaotteluaan pelannut Kami Miettinen siirsi Bluesin 2-1 johtoon. Areena palkitsi suorituksen valtaisilla suosionosoituksilla aivan oikein. Syötöt maaliin Samuli Suhoselle ja Tero Koskirannalle, jolle piste oli myös ensimmäinen SM-liigassa. Näissä numeroissa edettiin aina loppuhetkille ja näyttikin siltä, että juniori Miettisen maali jää voittomaaliksi ja tuhkimotarina on valmis. Hannu Jortikka ottaa kuitenkin aikalisän ajassa 58-46 ja samalla Hurmeen pois tolppien välistä. TPS saakin paineen Bluesin päätyyn ja 24 sekuntia ennen summeria Kai Nurminen pilaa päivän ja osittain tarinan. Näin mennään taas jatkoajalle ja sen jälkeen rankkarikilpailuun, joka on jo Bluesin 3. viimeisessä 4 ottelussa. Hurmeet ovat vastakkain ensimmäisessä parissa ja heistä Jani vie pidemmän korren. Toisessa parissa Brückler vastaan yhden maalin jo tehnyt McDonnell. Tämän taas torjuu Bryks hienosti. Toiseen pariin Kari Heikkilä laittaa illan hahmon Miettisen ja yleisö pidättää henkeään. Varsin hyvä yritys kuivahtaa kuitenkin kasaan ja keskialueelle ilmestyy herra Nurminen. Kultaranne kääntää vielä lisää veistä haavassa ja näin 2 pistettä matkaa ikävä kyllä Turkuun. Brücklerille 28 torjuntaa ja Hurmeelle jopa 46. Tästä mies palkittiinkin 3 IS-tähdellä. Kami Miettiselle 2 tähteä ja Nurmiselle 1. Ottelun tuominut ruotsalainen Thomas Andersson, joka on muuten Pohjoismaiden ainoa ammattilaistuomari, selvisi ottelusta hyvin. Molemmille vain 5 kakkosta.